No joo, puhutaanpa hetki. MTD, mikä tämä oli? MTD Optima 76 lumilingosta. Tämähän on nyt hippasen päälle vuoden ollut ja nyt voidaan jo jonkinlaista kokemusta tästä on, niin voidaan jo tästä koneesta sanoa hyvät ja huonot puolet. Lähdetään huonosta liikkeelle ja sitten hyvät tulee lopuksi. Niin ensinnäkin tämä valo. Siitä nyt voisi, kuka tämän koneen on suunnitellut, niin kysyä, että miksi se on pitänyt tähän kohti laittaa. Sehän on siis tuon torvin takana. Niin ihan voisi niin kysyä, että oliko tuo nyt ihan niin kuin sinun oma idea vai oliko minkälaisen työryhmä suunnittelun tulos? Sehän ei siis näytä tuolta oikeastaan paljon mitään. Onhan se tietenkin paljon mukavampi siinä myynti tai siinä esittely tekstissä sanoo, että siinä on valo. Mutta todellisuudessa tuolla on hevon shittia tuolla valolla. Mutta ei se nyt sinänsä iso ongelma kyllä on. No sitten niin seuraava, joka on, se on ehkä pikkasen isompi ongelma, on se, että vaihteet ei kyllä meinaa mennä. No nyt ei siis pakkiahan tähän ei saa päälle. Ja no eikä kaikki muutkaan vaihteet. En tiedä jäätyykö se miten. Mitä se tekee, mutta kesällä nämä toimii hyvin. se on kyllä, silloin ne menee hyvin päälle. Eli silloin täytyy sanoa, kai siellä joku jäätymisjuttu on, en tiedä. No, se nyt ei, minä kun olen tämmöinen vaatimaton ihminen, niin sekään ei nyt niin valtava ongelma ole. Ja sitten niin kun se tuo kone ajaa ihan lämpimäksi, niin kyllä se sitten alkaa pelaamaan. Paitsi toi pakki vähän tahtoo olla semmoinen. Toki se on muutenkin niin hias, että tulee, vaikka eikä tässä mihinkään kauhean hoppu olisi, mutta tulee niin käsin sitä kiskottua enemmänkin, kuin käyttää tuota pakki. Ja no joo. Mutta ei se, vaikka ne ei ole toiminut nuo vaihteet, niin siitä huolimatta ei se nyt ole mikään valtava ongelma ollut. Että mä nyt yleensä tuolla kolmosella ajelen ja niin se menee aika paksussa kilumessa sillä. Ja tuo kakkonen kyllä se menee päälle, vaikka se nyt ei vielä lämmin olisikaan tuo koneen. Mutta sitten tosiaan kun se lämpiää, niin sitten ne alkaa niin kuin mukavammin toimimaan. Ja. Mutta tuleekohan tässä sille, että miinuksia tulee enemmän kuin lussia. No sitten miinuksiksi voi lukea myöskin se, että nämä kääntöjarrut, miksi niitä haluaa sanoa, niin ne kyllä hävisi aika äkkiä. Mutta todennäköisesti se on ihan säätöjuttu. Ne vielä viime keväänä jollain lailla toimi, mutta nyt täytyy sanoa, että nyt ei kyllä toimi ollenkaan. Että en ole kahtonut, kun ei ole lämmintä paikkaa eikä mitään, niin en mä kehtaa tuossa taivasala alkaa niitä kahtomaan, että mutta senkin kanssa pystyy elämään. Että tuo oikean puolelle vielä kuitenkin jollain lailla toimii. Mutta se, että kun tämähän pitäisi olla vähän niin kuin yhdellä käällä ohjeltavissa, niin se on kyllä vähän kokenut inflaation se. Mutta sekin tulee todennäköisesti kuntoon, kun nuo vaan säätää. Mutta niin kuin sanoin, niin ei mulla ole mitään. Lämmintä tallia, niin antaa niitten olla, kun senkin kanssa tulen toimimaan. No sitten lussia, nyt on miinuksia tullut jo tässä. Niin se, että tässä on ihan hyvän kokoinen tuo työleveys, 76 senttiä, että se on, kun tuossa on tuo lukukin. Ja se on ollut minun näille hommille niin täysin niin kuin riittävä, ei ole sen kanssa tullut ongelmia. Sitten ei ole mennyt tukkoon, vaikka on viime syystalavesta, niin, tai alkutalavesta, niin siellä oli semmoisia kelejä, että se oli ihan melkein niin kuin vesi,
mä kokkelin huvikseen, että miten se sitä hyhmääkin nakkaa, niin kyllä se nakkasi. Ja sitten kuivalumi, ja, niin se nakkaa kyllä aika ettäälle, että ei se ihan tuohon niinku jää kyllä haitolle. Ja voimaa tässä on ollut ihan, tässä on 7,8 kilowattinen tuo kone, että ei senkään puolesta ole tuota, niin kuin voimapuute ei ole vaivannut. Ja tuommoisen umpihankeenkin, jos tuosta nyt lähtisi niin kuin huuvattamaan, niin kyllä se sinne menee, mutta kun ei ole tarvetta, niin mitäpä tuonne lähtee huuvattamaan. En edes lähde näyttämään. Kyllä se menee sinne, kun tuosta lähtee, niin se menee. Mutta menee tupakka ja aikaa, vaikka en tupakoi, mutta aikaa siinä menee. Hintaahan tällä oli nyt, olisiko ollut 1800. Se, että onko tämä nyt sitten sen hinnan väärti, niin kom saa, että en tiedä, kun ei mulla kokemusta näistä ole aikaisemmin ollut, ja en tiedä mitä sitten toinen vaihtoehto olisi ollut. Jotkuthan sanoo silloin, kun ensimmäisen videon tästä laittoi, että hihnoja saat olla vaihtamassa, mutta en ole kyllä yhtä hihnaa vaihtanut. Että no tuossa tänään niin vähän oli jumissakin tuo. Ei muuten aikaisemmin jäänyt noin jummiin tuo, että se oli jäätynyt kiinni. Niin vähän hihna mennä svinkassa. Mutta ei ole ollut kyllä hihnanvaihtoa vielä ainakaan, mutta sekin aika koittaa. Sehän nyt on ihan sata varma, että kun on kuluvia osia. Startti en ole ikinä kokkellut, tämä on lähtenyt tosi nöyrästi ja hyvin käyntiin. Ei ole sillä lailla ollut niin kuin tämän kanssa mitään ongelmia. Öljyä en ole vaihtanut, mutta mitä noita joka vuosi vaihtamaan. En tiedä, jos viime talvena olisiko täällä 20 käyttökertaa ollut, niin laiskuutta niin jätin vaihtamatta. Mä sanoin, että no ei, se on varmaan joku öljymyyjien kikka, että pitää aina vaihtaa joka vuosi öljyt. Mutta semmoista, että kyllä tämä nyt, kyllä mä sanoisin kuitenkin, että tähän se 1800 maksoi, niin kyllä tämä nyt on, vaikka tosi pikkusia noita on, niin kyllä tämä on ajanut asiassa. Jep, tämmönen esittely tästä koneesta ja vuoden käyttökokemukset, niin ei tässä vissiin tämän kummempaa ole. Että minä lähden jatkamaan hommia, palataan taas asiaan. Se on, moikka!